Mihin ollenkaan olette matkalla? Oikein matkalla. Mä katselin äsken Kaitsu teki liikennelaskentaa, se on tien varrella. Hyvä. Parempi oli. Kyllä saa. Kauhea kahvi. Krooni, se harma. Läks kyläkeskuksesta Malmulan tilapuorista. Sinne käännyttiin ja siitä lähdettiin sinne perälle. Hyvää päivää. Ammunanjohtaja on hyvin tarkkana täällä. Niin vuorotellen. Muut partoo pyssy auki. Niin. Eikö sitä estä enempää? Se oli etupäin. Joo. Pidä pyssy auki. Koti. Oh! Se heittänyt ei testaa takaisin. Heh! Jääppä! Kiekko! Ai se on. Ei tuo ketään tuo. Joo. Heh! Käsi heittänyt. Joo. Ei kui. Poispäin. Joo, silloin se on poispäin. Siinä on varmistin peukalolla työnnetty. Tuonne voi työntää. Se on aika ikävä. Se on. Siellä on 3-4 välillä. Kärseeköhän se 2? Ei varmaan. Eikö me olla haalarit vai onko? Lippis päässä tai ei lippis päässä? No, siinä on kaikkia kello lippis päässä. Sulla pääsuojakkaassa. Jos se ottaa, niin se tullaan. Tuo minun ottaa pipoon.
Sitten väännetään ja käännetään miestä. Kädet alhaalla, hyvin. Pelaa. Ja nyt on vääntö. Todella taitavaa peli. Kädet alhaalla, seis. Sitten seis taas. Nyt kädet alhaalla, hei Timo, kädet alhaalla. Pidä työstä kiinni. Ja sitten mennään. Siellä kaitsu tulee. Aurinko syökkäin. Kaksi. 1-0 sitten. Toinen näkyy. Mennään. Massa ei pysähdy. Käykää huomioon! Tuu kohtaamaan Kaitsu Mika ottelun voittaja. Kaitsu! Ei kaikkea mennä! Nyt loppu on tulpien vaihto ja öljyssä puljailu. Kaadetaan luku, oli paska homma, sitä koskaan en oppinut. Ei vähempää voisi kiinnostaa, alko kaasuttelu mua ketuttaa. Nyt ohi on kurvailu, lopu pirulta irvailu. Ei tarvita, ei me tiiviä tallia. Ei oteta, ei me vatatesta mallia. Ei nahkapuku poista pallia, tää on taivallista rallia. Ei tarvita, ei me tiiviä tallia. Ei oteta, ei me vatatesta mallia. Ei nahkapuku poista pallia, tää on taivallista rallia. Pallo tää. Lentääks toi nyt Diavalle kiinni näkyy? Tää on muuten rankka. Toivottavasti noita ei oo alhaalla. Okei, moi! Pumpataan lisää sinne ilmaan, niin kyllä sinne pääsee. Eikä ole kuin yksi pysäytysmies. Jussi, sä oot oikein mukava. Miltäs nyt tuntuu? Viimeisiä kommentteja? Ei, tää on aika mukava. Tässä on niinku kotonakin, jos kato vesisängyssä, niin naruja siinä vielä, se pyörit siinä mukana. vähän aikaa. Mukavaa. Ei tää hassumman näköinen ole. Sitten mä en välttämättä halua ajatella tota, että mä en ole. Naiset on nähnyt. Hei! No, mitäs matka meni tästä? Hengissä ollaan. Kyllä henkissä ollaan. Miltä olo tuntuu? Päästään pois maahan ja sitä kuin kykistä tosta pois. Miltä tuntuu? Kyllä se pyöritä yhtään vai? Ei, onhan Suoselle ainakin. Kiitoksia. Niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Jos olis valtaa, niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Aaltoja ohi ilmeisesti. Vai
Onko täällä Eko?